haittaako sinua, jos kysyn? Mitä sinulle on sattunut? Miten puet päällesi aamuisin? Osaatko valita suppiloosi sopivan suodatinpussin? Miten oikeastaan pääsit tänne? Osaatko täyttää Kelan hakemuksen? Saatko sängyssä jalat haralle vai pitääkö sinua auttaa? Haittaako jos edustat aina jotakin ryhmää? Tässä on muutama porras. Kysyn vielä virtsanpidätyskyvystäsi, tai mitä ajattelit tehdä elämälläsi? Onko sinulla sitten jotain kulttuuria? Onko tekstin ulkopuolella mitään? Raiskauksesta ei seuraa rangaistusta. Tässä ei ole käsihallintalaitteita. Väännän jalkaa näin. Ja vielä. Mitä tässä napissa tapahtuu? Onko tuo joku kannanotto? Oletko ihan tosissasi? Miten päin tämä kulkee? Ottaako päähän? Etkä kiusaantunut? Onko sinulla kovat kivut? Voiko istua tähän? Etkö hermostu turhasta? Eikö ole tärkeää iloita elämän pienistä asioista? Eikö huumorintaju riitä? Onko tili tyhjä? Oletko käynyt parantajalla? Kuvitteletko olevasi älykäs? Pitääkö joka paikkaan päästä? Katsoitko viikonlopun säätiedotuksen? Tuleeko avustaja ilmaiseksi? Väsyttääkö? Panettaako? Osaatko tehdä noin? Pidetäänkö tauko? Puhutko montaa eri kieltä? Miksi naapasi on tuollainen? Käytätkö lääkkeitä? Oletko pakkomielteinen? Mitä terapeuttisi siihen sanoo? Haluatko turpiin? Miten tässä näin kävi? Pitäisikö tuota näyttää lääkärille? Kärsitkö tyhjän paperin kammosta? Mihin avaruus loppuu? Kävitkö ihan oikean koulun? Onko taksilla kiva ajella? Pitäisikö sääliä sinua? Pitikö sinun siihen tulla? Luuletko, että ketään kiinnostaa? Eikö sinua yhtään hävetä? Etkö osaa lopettaa ajoissa? Etkö voi seistä suorana? Pitääkö koira lopettaa?